Ai, perskuterella. Nyt tulloo kuulkaa sellaisia tummia pilviä tähän yläpuolelle, että ei värjätä tarvii. Sieltä lähtee vettä tulemaan aivan mielettömästi. Nyt on kyllä Pekka Puutolu väärässä, pellot on märkänä. Iisalmesta lähtien semmonen ropina käy kohta, että oksa pois sanon minä. Kepu oli päällä rauhattoman veen. Hurrikaani meihin iski myrskyineen. Iha otti Seppoakin syvämmeen. Tokko kukaan meistä toipuu ennalleen, en usko. Liian kauan hurmiossa harhailtiin, kun myö totuuteltiin akka kapteeniin. Siinä varkai väärää vuonoon pursi ui. Kepu melkein niin kuin Bagdad murentui. Myrskyn jälkeen. Niin, perskuta kyllä se myrskyn jälkeen. Silloin huokaista oikein porukalla. Tuskin vain se kestää kauaakaan. En mene sanomaan, mutta ei kauaa kestä. Leirissään. Siellä leirissä niin. Sossut kirveitä. Kyllä, sossut kirveitä. Hioo iskemään. Ne hioo iskemään siihen malliin. Sen nyt jo näe. Sen näkee joo, kyllä näkee hyvin. Myrskyn jälkeen. Joo, myrskyn jälkeen niin. Vaihaa pienen hetken. Ilmapiiri on se ilmapiiri on semmonen iisalmelainen seesteinen. Riijantaan. Kyllä mä tiiän. Kohta riiellä. Kohta myö riellä siihen malliin. Silloin merkit nää. Silloin näkyy merkit joo. Taas myrskysää. Ja taas myrskysää. Näin on. Nyt sen tajuan on politiikkaa tää. Vaikka voittaakin niin silti häviää. Jospa Anneliikin kieriäinen ois. Vaikka pressaksi sen venkuloijan vois. Myrskyn jälkeen niin hyvin pitkälle minä huokaisen. Tuskin vain se kestää kuukaa ihan pienen hetken. Siellä leirissä niin siellä kyllä sossut kirveitä niin. Ne hioo iskemään ihan siihen malliin, että sen näkee kyllä hyvin pitkälle täältä. Myrskyn jälkeen niin se on ihan pienen hetken. Se ilmapiiri on sellainen, se on sellainen seesteinen joo. Tiiän tää. Kyllä mä tiiän. Kohta riiellä. Myöhemmin ja tyhmä olee. Siitä näkyy merkit saman tien. Ja sitten muuta kuin myrskysää. Myrskyn jälkeen nyt huokaistaan. Tuskin vain se kestää kauaakaan. Leirissään sossut kirveitään. Jo iskemään. Sen nyt jo näe.